Jonne meni mun sukka. Nokitassu. Eemeli. Nimetön. Pikkutiikeri. Ja musta menee taas omia teitään. Löppäs takaisin sieltä. Nokitassu myös omille paikoille. Ja äiti tuli syömästä. Onko Nokitassun silmät auki? No mitäänkö nukkumaan? Ja Emeli on taas tapansa mukaan lähdössä reissuun. Taitaa Nokitassullakin pikkusen olla raollaan jo. Emelillähän on ihan auki. Hompsis! Kas sinne paini. Nyt minä sekoilen itse. Tämä on siis pikkutiikeri. Tämä täällä. Nokitassu könyää tuossa Emelin kanssa. Ne siis ihan oikeasti leikkii. Ikä 12 päivää. Eikä 9 päivää. Hurraa. Siis toi Emeli on ihan mahdoton. Se puree nyt mustaa päästä. Aivan kiusahenki. Täällä heiluteltiin korvaa. Nokitassu ja nimetön siinä. Ja Emeli, jolla on silmät auki. Meidän sinnittelijä pieni poika. Emelillä on jotain hukassa. Nimettömällä on silmät auki. Voi poika, koska sinä saisit nimesi? Silmät on auki. Kuka äivätti? Hohoho, Emeli istuu. Nokitassu lähti liikkeelle. Kuule Nokitassu, oletko sinä taplikas vai tiikeri? Kumpi sinä olet? Pikkutiikeri heiluttaa korvaa. Aina tuo pikkuinen tönitään pois kasasta. Nokitassuhan on ainoa tyttö. Niin ne Emeli lähti. Äiti tuossa minun takana pesee ittiänsä, kun kävi syömässä. Siellä kävelään, ikä 9 päivää. Emeli on aina eri paikassa kuin muut.
Äiti kaunis roskea tappivalkoinen tuli. Tai sellaiseksi minä tuon varinnan on päättänyt. Haluatko sinne sängyn alle niiden kanssa? Hetkinen.